Ostin tänään pitkästä aikaa normaalikokoisen ponin, kun nyt satuin löytämään näitä uutuuksia. Ja mä ostin tämän. Jei. Ja tässä on se lippulappu, mikä sieltä tuli. Ja sitten tossa on toi. Ja sitten tässä on tää paketti. Sellainen. Ja tässä on tää sen harja. Ja sitten tämä poni, niin on tässä. Ja noin niin. Tälläkin on taas perinteisesti pää ja vartalo eri sävyä. Mä yritin kaupassa katsoa semmoisen, millä on samaa sävyä, mutta valitettavasti kaikki oli tyylin, että pää ja vartalo on eri sävy. Mä en tiedä, näkyykö se kamerassa, mutta ehkä se näkyy. En mä tiedä. Mutta tosiaan pää ja vartalo sillä on hieman eri sävyä. Tää pää on vaaleampi kuin vartalo. Hasbron taattua laatua. Silloin kun mä olin lapsi, niin Ponella oli sama värinen pää ja vartalo. Se on muuten totuus. Silloin kun mä olin lapsi, Ponella oli saman värisen pää ja vartalo. Anyway. Tosiaan nyt pitkästä aikaa tämmönen normaalikokoinen poni liittyisi mun ponilaumaani tonne noin. Eli se tulee liittymään tohon FIM-kokoelmaan.